No niin, nyt ollaan päästy makkaroiden ääreen. Meillä on täällä hyvänäköiset makkarat. Tossa on se tosiaan tämä tapaus. Tuossa on tuo tapaus. Nyt lähdetään sitä emäntää haastamaan ja sitten itteni haastamaan, että kumpi niistä on parempi. Ja sitten vähän maistellaan puolia toisiin ja katsotaan sitten, että kumpi on parempi. Ei muuta kuin ääntä kohde ja ruvetaan tuosta vähän availemaan makkaraa. Ja tässä vaikka keskeltä poikki, niin katsotaan, että saadaanko siellä semmoista hyvää läpileikkuu-kuvaa. On se hyvän näköinen. Se on se, tosiaan se juustoitsa. Ja otetaan tuosta emänän makkarasta pieni läpileikkuu-kuva. Se on tällainen ja kyllähän te näette sen jo. Ja sitten arvostellaan vaan kumpi on parempi. Ja sitten syödään vaan ja katsotaan. Oikein hyvää. On. Mehevää. Maku on paljon. On. Tää juustoitsa, tää on pikkasen semmonen juustoitsa. Joku tuosta näkyy läpileikkuu-kuvista tai mistä nyt näkeekään. Niin ihan hyvä. Ja onkohan meillä mennyt makkarat sekaisin, mutta mitä sanoo emäntä, että onko se? No, sieltä juustot tirskahti. Kyllä on ihan oikeat makkarat. Chilisulata juusto, se on niinku paras. Se on paras. Jep. Mitä sä sanoit tosta juustoitsa? Oho, no niin, tuleehan se sieltä se potku. Onhan tää juustoitsa oikein potkaiseva. Tulee vaan semmonen jälkipotkuna. Saako näitä suositella Suomen kesänä? Mitä sanoo emäntä? Totta kai. Suomen kesähän on täynnä makkaraa ja iloa ja elämää. Hyvä. Mutta me makustelijat lopetellaan tähän ja totta kai te otatte tästä kopin ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitoksia teille.